Moi! Tänään mä niinku meikkaan itteni. Näettehän mulla on vähän kyllä tässä, mut nyt mä aloitan meikkaamaan! Niinku, oottakaa hetki, mä pistän väkin. Näin. Mä pistän nyt niinku meikki. Tai pitäisikö vähän siittää? Moikka. Tai en mä oikeastaan tee meikki-videoa. Moi! Voin näyttää teille taikatempun. Kun mä pistän pin, mä kun katson. Oliko siisti taikatemppu? Pinni päähän, noin. Noin mä löysin huulipunaa, tai oikeastaan tää on Baby Bliss. Mä en nyt pistä sitä. Ja? Näin tehdään. Tää on sit tosi rentouttavaa. Ostakaa peats. Tämä, jos tää haluat. No, kyllä me lähdetään kohta. Aion kohta. Sani tässä, moi. Minä teen nyt meikkausvideota. Näin, silmät kuntoon. Nenän pää pitää olla nättinä. Niin.